80-luku oli palloseuralta vakuuttava, vaikka vuosikymmenen ainoa mestaruus tuli vasta keväällä 89. TPS voitti 10 vuoden aikaikkunassa runkosarjan neljästi ja oli kolmesti mitaleilla ennen mestaruusvuotta 89. Kuitenkin oltiin niin lähellä, aina oltiin mukana playoffseissa ja oltiin neljän parhaan joukossa ja oltiin finaaleissa, voitettiin runkosarja monta kertaa. Vaikka oli slogane, kultaa, värimme, kaikkea, niin mihin rima oli laitettu? Et sitä ei ollut laitettu niin kuin tavallaan riittävän korkealle. Henkinen vaatimustaso ei ehkä ollut sit kuitenkaan riittävän kova. TPS:n kolme perättäistä kultaa 89, 90 ja 91 loivat pohjan dynastialle, jossa Hannu Jortikka näyttelee isoa osaa. Siinä tulee Hannu Virta keskellä, Javanainen oikealla, Javanaiselle kiekko, tämä ampuu ja siinä on sitten jo lopullinen mestaruuden sinetti. Ja Tepsi aina kun lähdettiin kauteen, niin oltiin top 4:ssä ja aina lähdettiin hakemaan mestaruutta. Se oli aina tavoite. Oli isot sloganit, kulta on värimme. Sitten Jorts tuli 89, sitten se vaan niin loksahti paikalle ja siitä se lähti oikeastaan se dynastia työmäärän ja harjoittelumäärän kautta. Sen kautta niin me löydettiin semmoinen niin kuin oma identiteetti Tepsille. Mitä TPS tänään olisikaan ilman Hannu Jortikan jättämää jalanjälkeä? Jortsu tunnettiin raudanlujana ja vaativana johtajana. Rima hilattiin korkealle. Kuri oli kova. Vaatimustaso läpi koko organisaation oli oltava tapissa joka päivä. Se jäi mieleen. Kyllä se aika kova ripitti pelaajaa, jos se kentällä ei toiminut. Semmoista löysyydestä sit ripitti. Oli huono keskittyminen ja löysyys siihen peliin, niin kyllä se sitten se puuttui. Se vei siinä vaiheessa sitä Jortsua joukkuetta mun mielestä eteenpäin, jos se tahto voittaa joka ikinen ottelu. Se arki, niin siellä oli se vaatimustaso. Jos joku harjoite meni väärin ohi, se mentiin vaikka 10 kertaa, että se meni oikein. Huonosti ei voi harjoitella. Koko ajan piti olla ihan tapissa, mitä tehtiin. Mistä tämä karisma, johtamistyyli ja vaatimustaso kumpusivat? Mikä teki Jortikasta arvostetun ja samalla pelätyn johtajan? Kotlerin kirjassa on tämmöinen kappale kauppakorkeakoulussa, että nice guys never win. Ja se ei nyt tarkoita, että sun tarvii paska olla ihmisiä kohtaan. Kivoja poikia on valmentajakunnassakin ihan riittävän paljon. Ammattilurheilussa niin me tehdään tulosta. Tavallaan mähän olin nuorena niin hirveän tunteellinen ja niin kuin se voittaminen oli mun niin tärkeetä, että millään ei ollut oikeastaan mitään väliä. Jälkikäteen näkee nauhoja ja juttuja ja vähän itseäkin nauruttaa. Se tuli niin syvältä se menestymisen halu. Kyllä mä luulen, että kyllä se aika paljon tarttuu kyllä meidän pelaajiinkin. Tämä ei niin kuin riitä, että me halutaan olla niin kuin ykkönen ja paras. Tavallaan onko se sitten raivoa tai mitä se on ollut, niin kyllä se niin kuin vei mua eteenpäin. Että eiköhän nuo tuloksetkin jotain kerro. Pelätkää, mutta totelkaa tyylinen joukkojen johtaminen oli Jortsun tavaramerkki. Työssään hän haki tuloksia, ei ystäviä. Tämä johtamistyyli näytti sopivan tuon ajan henkeen ja myös pelaajat ostivat sen. Ja pakkohan se oli ostaa, muuten Jortikka olisi potkinut pihalle. Siihen aikaan valmennettiin hyvin autoritäärisesti. Se oli sitä aikaa. Mutta Jorts oli vaativa, mutta hirveän reilu. Piti aina pelaajien puolta. Ja jos jotain voitettiin, niin yhdessä mentiin juhlimaan. Mutta hän oli vaativa ja sai niinku joukkueesta kaiken irti. Jollain tavalla Jorts oli välillä niinku vähän liiankin kova, niin se jopa yhdisti meidän joukkueita. Hei, ei me välitetä. Me saatiin vaan kovempi niinku meininkin siihen porukkaan silloin. Mulla on aina joukkue niinku se mun juttu. Mä uskon, että pelaajat pääsääntöisesti ne on niinku ymmärtäneet sen. Ennen meillä oli iltapäivälehdet, ne tökki ja sitten turkulaista joukkuetta niin aamusta iltaan. Se oli niinku teit sä niin tai teit sä näin, niin aina oli väärin. Todella niinku ilkeetä. Ja mä koen ainakin sillä lailla, että valmentaja, kun sä teet tätä työtä, niin sun vaan tulee nahka, rupeaa tulee niin kovaksi. Kaikki tuntevat TPS:n legendaariset pelaajanimet. Ja myös Hannu Jortikka nousee toistuvasti esiin Tepsin suuruuden vuosista puhuttaessa. Mutta dynastian suurin arkkitehti oli Hannu Ansas, joka vuonna 1984 otti haltuunsa seuran puheenjohtajan nuijan. Ilman tämän kiekkopatruunan draivia, visioita ja jääräpäisyyttä ei Turussa olisi mestaruuskannuja nosteltu.
kyllä Hannu Ansaksella oli iso rooli. Ja ilman Hannua tätä Turku hallia ei olisi edes tullut. Että tämän hallin myötä niin sellaiset taloudelliset resurssit rakentaa sit niinku huippujoukkueita ja voittaa Euroopan kappeja ja Euroopan mestaruuksia. Jortikka nöyryytti ja simputti, teki julmia päätöksiä, antoi kylmiä potkuja ja johti samalla palloseuran 3 perättäiseen mestaruuteen. Miehen ego oli medialuoman kuvan mukaan jo niin iso, ettei mies tahtonut mahtua kultaisessa takissaan enää puhukoppikäytävään pitkin pukusuojaan. Kaiken takana oli kuitenkin vilpitön halu saada pelaajat sitoutumaan, halu saada paras irti. Jortikka onnistui tässä kaikessa ja vei TPS:n 3 perättäiseen kultaan. Voi kai luvalla kysyä, onko tyylillä väliä, kun joka ilta pelataan voitosta. Jortikka toisti saman tempun 3 perättäistä mestaruutta vuosikymmen myöhemmin. 6 mestaruudellaan valmentaja velho on omassa kastissaan liigahistoriassa. 88-89, niin ehkä se oli kaikkein niin kuin tärkein. Se oli Turulle ja Tepsille tärkeä asia. Ja tietysti niin mä olen eka vuotta valmensin liikaa. Mitä mulla oli ikää? 32 vuotta. Onhan se ihan niin kuin tavallaan käsittämätöntä sillä lailla. Seuraavat viikot ja kuukaudetkin, niin kun kaupungilla niin kuin liikkui, niin kyllä se huomasi. Se huomasi lähes joka puolelta. Ihan tuntemattomia vieraita ihmisiä. Niin he sanoivat jo, että he on seurannut, että tämä on hieno asia. Jortikan luoma kurja järjestys loi oivan maaperän seuraavalle valmentajavelholle Vladimir Jursinoville ja hänen oman takeiselle vaatimustasolleen. Tämä videosarja käy läpi Turun palloseuran 100-vuotishistorian käännekohdat ja kertoo, millainen on ollut mustavalkoinen vuosisata.